Meillä on erilaista musiikkia, erilaisia lauluja, työlauluja ja muita voimalauluja. Yksi niistä on jäljellä Norjan ulkopuolella olevassa saaressa nimessä Englannissa. Siinä lauletaan Lambeth Walk, mikä on ollut juuri tällainen voimatyölaulu. Ja sehän menee näin. Ta-ta-tyydit-tyydidam, tyydit-tydyt-tyydidam, ta-tyydidam, ta-ta-ta-ta-tam. Hei! Ta-da-ta-du-ti-du-di-dam, du-di-du-di-du-di-dam, ta-du-di-dam, ta-ta-da-ta-ta. Hei! Aina siinä haissa. Silloin ne vetivät joka jätkä samasta narusta. Ja niin nousivat kivet ja muut rakennukset. Sillä meidän melodilla on rakennettu myöskin Suomessa. Uudenmaan sisäpuolella puhutaan aarsereiden kieli. Ja Uudenmaan ulkopuolella puhutaan vaanareiden kieli, niin kuin meidän kieli. Sinä vaan, minä vaan, me vaan, ajattelin vaan, mietin vaan, niin se on vaan, tehdään vaan, siitä vaan.